rasismi on väärässä paikassa. Tällä viittaan siihen, että siihen miten me reagoimme rasismiin tuntuu paljon riippumaan siinä kuka ja mitä tekee. On paikkoja ja henkilöitä, joita oletamme automaattisesti rasistiksi, eikä sitä tarvitse todistaa. Sitten on paikkoja ja henkilöitä, joiden kohdalla emme missään nimessä voi hyväksyä rasismia. Mä käsittelen tätä ihan kotimaisen esimerkin kautta ja sitten hain tähän ajatteluun vähän maailmalta referenssi. Kotimainen esimerkki. Hyvin moni mun tuntemani maahanmuuttaja taustain kertoi vähän omin sanoin, vähän eri tavoilla, mutta vastaavanlaisia kokemuksia kotoutuskoulutuksista. Eli näitä, jossa opetetaan suomen kieltä, tapoja, käytäntöjä, sen tyyppisiä asioita. Ja siellä havaittiin tätä. Lisäksi myös vapaaehtoisesti järjestetyssä suomen kielen koulutuksessa, siis vapaaehtoisten tekemiä seurakuntien järjestöjen sun muiden kautta, näissä tällaista havainnut. Ja siinä oli hyvin mielenkiintoista, koska nämä henkilöt, kun ne koki sitä tarpeeksi kauan, tosiaan hiukan eri tavoilla, mutta kuitenkin niin, että etnisyyden pohjalta laitettiin eri sääntöjä. Joitain henkilöitä nostettiin tai työnnettiin sivun etnisyyden pohjalta ja tehtiin myös tosi rumia stereotypiointeja siinä, joiden kohdalta niin kun näitä henkilöitä kohdeltiin väärin yksinkertaisesti. Ja ilmoittivat siitä sitten koulun johdolle päin ja ei mitään vastausta siitä. Totta kai ensiksi koittivat vähän luokassa sitä puhua ja sitten koettiin, mennä kaupungin edustajalle, joka näitä palveluita palkkaa, ei mitään vastausta, paikalliselle medialle, lehdistölle. Oikein niin kuin kunnon kertomuksella paljon nimiä alla, ei mitään reaktiota. Pari poliitikkoa sanoi, että heitä kiinnostaisi kuulla, mutta siinä oli sitten vähän erimielisyyttä, minkä poliitikkojen kanssa haluaa jutella. Ja totta puhuen, en tiedä olisiko sekään pitkälle vienyt, ei sekään hirveätä intoa saanut. Joka tapauksessa niin tämä oli mun mielestä hyvä malliesimerkki siitä, että me voidaan olettaa, että hyvät tyypit tekemässä hyvää asioita, eivät he voi olla rasistia missään nimessä. Ja nyt täytyy mennä tässä ihmisajattelun pikkusen perusteisiin. Mä päättelin, että minäpä pelaan kunnon nörttinä tähän näin niin vanhan skifi-referenssiin. Tämähän on tarina, joka on kerrottu monissa muodoissa ennenkin. Star Trek The Next Generationissa oli jakso nimeltä The Drumhead. Ja se perustui pitkälti siihen, että siellä oli löytynyt henkilö, jota epäiltiin maanpetoksesta. Aika vakava juttu. Ja sitä pidettiin niin vakavana, että kaivoivat eläkkeeltä vanhan tällaisen tutkimuksen johtajan, joka sitten tuli sinne vanha rouva avustajiensa kanssa selvittämään, mitä tässä on tapahtunut ja onkimaan ja tutkimaan, että mikä tämän tarinan pohja oli. Ja ne tutkija onkin, ja ne löysi ja ne sai selville, että epäilty henkilö todellakin oli tehnyt ikäviä asioita ja saivat selville miten ja näin. Mutta sitten tämä rouva rupesi näkemään, että ei tässä voi olla kaikki, tässä täytyy olla jotain syvempää. Tämä ja tämä täytyy olla. Ja sitten ruvettiin epäilemään aivan kaikkia. Aivan kaikkia. Jokainen oli epäilty. Kaikki meni hänen kelkkaan. Hän oli hyvin arvostettu, pitkän uran tehnyt ammattilainen. Eihän hän nyt voisi tällaisia heittää hatusta. Sitten siinä lopussa tietenkin, kun selvisi, että tämä henkilö oli mennyt pikkusen syvään päähän, hän rupesi näkemään salaliittoja. Ja sitten sarjan päähenkilöt siinä keskusteli, että miten tässä nyt näin kävi. Ja se muistutus meni vähän siihen suuntaan, että se on helppo nähdä sellaista niin kuin vähän viiksiään silittelevää henkilöä, nähdään, että tuossa on rötösherra, mutta entäs ne, jotka kaikki liikkuu meidän keskuudessamme, sellaisia, joista ei ikinä voi kuvitella, että hän tekee paha. Ja tästähän se summataan yksinkertaisesti siihen tosiasiaan, että ihonväri, etnisyys, työ, motiivi, politiikka, ei ne tee ihmisestä hyvää tai pahaa, millään muotoa, automaattisesti. Ja lisäksi se toinen tärkeämpi huomio, tässä tarinassa ei tämä henkilö kuvitellut tekevänsä mitään pahaa, vaan ajattelin, että hän on absoluuttisesti tuhottava pahuus keinolla millä tahansa. Ja nyt tässä kohtaa näiden mun tuntemien maahanmuuttajataustojen tarinat hiukan eriytyy. Jotkut epäili sitä, että tämä opettajahenkilö oli ilkeä, toiset epäili, hän ei vaan tajunnut, hän ei ymmärtänyt mitä hän teki, että siinä ei ollut mitään pahansuopaisuutta. Niin tai näin, mä uskon, että hyvin paljon rasistista kohtelua tapahtuu ilman pahuuden motivaatiota. Tämä on aihe, jota erikseen on keskusteltu. Mutta se vaikeuttaa tätä entisestään. Mutta otetaan tosielämän esimerkkejä. Oli sellainen erittäin suuri elokuvamaailman tähti, aivan mestari, niin kaikki halusivat työskennellä hänen kanssa. Hän oli ihailtu ja rakastettu, Weinstein, miten sitä nimi nyt pitää lausua. Ja niinhän me selvittetään, että hän teki vuosikymmeniä jäätävää seksuaalirikollisuutta, seksuaalista väkivaltaa ihmisille, jotka työskenteli hänen kanssaan. Kun se kaikki meni sieltä, että eihän hän nyt voi olla. Brittilässä oli tämä tapaus, jossa oli lastenohjelmia tehnyt henkilö. Eihän hän nyt voisi koskaan lapsille tehdä pahaa, ja kun selvisi, mitä hän oli tehnyt vuosikymmenten ajan. Meillä on ollut tällaisia. Brittilässä myöskin oli tapaus, jossa tapahtui jättimäistä myöskin lapsiin kohdistuvaa seksuaalirikollisuutta.
eräässä kaupunginosassa ja yhteisössä ajattelee, että eihän ne nyt voisi, ne ovat niin rauhaa rakastavia, mukavia ihmisiä. Ja tällaisia on Suomessa vaikka kuinka paljon, aivan jatkuvasti me oletetaan autuvasti, että noi on hyviksi ja noi on pahiksia. Ja sen takia me ei nähdä, missä se ongelma todella on. Ja rasismin torjunnan kalta, tämä on ehkä yksi sivujuonne vaan. Voi hyvinkin olla, että pahimmat ilmentymät rasismista ovat siinä paikassa, mihin me nyt joka tapauksessa katsomme. Mutta se ajatus, että me ajattelemme, että tuo ei voi olla rasisti, tuolla ei voi olla rasismi, sehän on suoraan rasismin vastaista työtä. Jos nyt Amerikan esimerkkiä nähdään, siellä on vaikka kuinka paljon rasismin vastaisia järjestöjä, jotka ovat jääneetkin ihan jäätävästä rasismista. Suomessa mä en näe ongelmaa niin pahana, mutta se sama perusongelma. Ja hyvät ihmiset, mitä se tarkoittaa loppukuvassa, kun me lähdetään siitä, että noi voi olla rasistia? Se tarkoittaa, että me hyväksytään rasismi. Jos me päätetään, että joku taho ei voi olla paha, joku taho ei ole voinut tehdä virhettä, joku taho ei voi olla rasistinen, se tarkoittaa, että me hyväksytään, hei, ei se rasismi, se on kauhea ongelma, paitsi jos toi tyyppi tekee sitä, no problem. Ja huomauta, mä en puhu tässä missään kohtaa ihonväreistä ja etnisyyksistä, asemasta, työasemasta, työtehtävästä, paikasta, missä toimii, aatteesta, mihin usko. Mikään niistä ei takaa, etteikö henkilö vähintäänkin voi tehdä virheitä tai olla oikeasti vaan paha tyyppi. Loppuviimeksi, tämä on asia, jota mä käsittelen poliittisen hötön jaksossa, mutta tämä positiivinen loppukannetti tähän on, että meidän täytyy yksinkertaisesti haastaa itseämme ja ymmärtää, että rasismista on paljon puhetta, mutta siinä vaiheessa, kun se nostetaan esille, pitäisi olla selkeä prosessi. Jos havaitsee ja kokee rasismia, mihin sitä ilmoittaa? Miten asia varmistetaan? Mitä sitten tehdään? Miten varmistaa, että korjaustoimet toimii? Ja se on loppuviimeksi aika yksinkertainen ratkaisu. Ja nimenomaan näihin kohtaan, jossa rasismi on väärässä paikassa, pystymme puuttumaan, pystymme tekemään. Mutta meidän on vaan oltava valmis haastamaan omat ennakkoluulomme ja pidettävä avoin mieli.